dem Internet und sie ist deine Frau. Joo, ostin paskaa upposta tällaisen Fretsa Black Toffee. Näitä sai City Marketista, Tyrnävältä. Sai 3 kappaletta eurolla. Tää on tällainen pieni pullo. Tämmönen täyteläinen maitokahvijuoma. Sama ruottiksi tommonen fyllik malt kaffe ryk. Ei oo energiajuomaa tää, mutta tällaista erikoista. Ajatellaan, että vois nyt testata tämmösen maitokaffen. Ravista hyvin. Avataan. Noniin. Juoda tämmönen Fressa. Hyi helvetti, on pahaa. Fressa. Maistuu ihan kuselta tämä Fressa tämmönen. Ei kannata ostaa. Oli kyllä hirvein ikinä juomani tämmönen energiajuomat Fretsa. Ei juokku homot ja ruottalaiset, vaan tämmösiä typeriä, että ei kyllä. Että maistuu ihan kamalalle. Että en suosittele kenellekään tämmöstä Fretsaa. Maksaa liikaa, on pahaa. Kannattaa käyttää rahat viisaasti ostamalla vaikka Euroshopperia, joka on 10 kertaa parempaa. En suosittele edes kynäpurkiksi, että 1/5. Internet, lol, Internet, DSL und World Wide Web. Internet, lol, Internet. Joo, selmoinen juttuhan se on, että en joisi vaikka maksaisin. Fressa kelpaa vain kaadettavaksi vessanpöntöstä.